helikopter crashaitti. Jenkkien vai Ryssää? Jenkkien. Tuossa Green Mountainin, tai siis tuon TV Stationin lähellä. Toivottavasti täällä ei ole lähistellä ketään muuta just. Joka pitkä aikaa ollut. Nyt tulee varmaan restart ihan kohta, kun mä pääsen tonne. Tulosta. You are unconscious. Ei kuulunut laukaus tollakaan, joku ampu mut si... Joku on kas nähny sen ja jäänyt kytikselle. Nee. Noi on vähän vaarallisia. Katsotaan nyt jos mä herään vielä. Ui mä heräsin. Joo, joku yrittää ampua jostain. Liidaan pakko paikkaa. Hoplin kopo. Mitä? Hoplin kop... Tää on taas unconscious. Nyt se on kyllä niin lähellä, että mä kuolen. Hoplin kop on aika lähellä, joo. Kuolit. En ole vielä, mutta vuodan verta ja on unconscious ja se, nyt mä kuulin ne laukaukset jo. Ehkä joku on käynyt tyhjentämässä se, oliks sarja tuli ase? Se joku käynyt tyhjentämässä sen ja... Mä heräsin taas. Mä näen sen tuolla. Juoksee mun perässä. Ui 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 ui. Ihan harmaa ja vuoda verta. Oli kyllä ase. Se putos jäi tonne nyt se mun ase. Pakko taas paikkaa.
Taas unconscious. En ehtinyt, tai ehti vaan aloittaa paikkaamaan, ei vissiin. Ampuks se sut taas? Ei, mä olin vaan niin, mä vuosin kato verta. Nyt sä et enää herää. Se aloitti paikkaa. Oliks sä heltti? Ei, en mä nyt enää ollut, kun se oli 2 kertaa jo ampunut mua. Hei mä heräsin taas. Mä en enää vuoda verta. Joo, mä paikkasin itteni. Ei. Onkohan se nyt tutkimassa sitä tuo? Siis on mulla yksi ase, mut mulla ei oo tähän lipasta. Lähtee tän kanssa riehut tonne, kun ei mulla... Tuolla se etsii mua vielä, voi... Aika hyvä 3 kertaa unconscious. Kyllä näköjään nousee, jos on hyvä vedossa äijä. Joo, on mulla vieläkin energized ja hydrated, tota tumma vihreällä näköjään. Ei. Sen takia, kato kuin vaalea. Ei paljon armua tarvitse tipahtaa, se sulla ei. Ei tarvi, joo. Mä oon saanut aseen ammuksilla. Ai. Ei, zombi. Ei, nouse ylös. Ei, mä olin juomassa vettä. Oi, nyt se... Ei! Tohon mä sit kuolen vai? Juokse! Oi s***. Selviydyksä hengissä siitä? Unconscious. Juokse nyt siitä. Selvisin. Tää on lähellä nyt koko ajan kuolla tää tyyppi. Perkelee!